Syömällä karkkia täällä väkkärillä. Se on yksi tärkeimmistä asioista, mutta sekin pitää ajoittaa oikein. Että se sugar rush on niinku siinä sweet spotissa. Mä valmistaudun tosi eri tavalla keikkapäiviin. Riippuu vähän nyt, mä oon täällä Tampereella, niin mä valmistauduin siihen, että mä kävin katsomassa komediaa. Keitän kahvit ja sitten ruuan kaikki lamput irti katosta, ettei tule turhaa sähkölaskua. Ja me menen yleensä Jyrin kämpälle ja käyn ruuvaamassa ne hehkulamput takaisin. Sitten käytän naapurin koiran lenkillä ja joskus mä käyn kävelyllä. Ei mulla ole mitään erityistä. Mä kirjoitan jutut ylös, mitä mä kerron. Mitään muuta sellaista, minkä mä tekisin aina. Ja sitten mä lähden keikkapaikalle. Sillä nyt ei ole niin väliä missä päin se on. Yksityiskoneella yleensä kuitenkin kuljen. Niin juon kahvia, vähän lisää kahvia ja sitten yleensä kampaan parran ja sitten me lähden keikkapaikalle. Tänäänkin niin ihan laskeuduttiin helikopterilla tonne Tornihotellin katolle ja siitä sitten käppäiltiin tähän. Eipä siinä kummempaa. Herää ja ajan keikkapaikalle ja sitten stressaa. Mä toivoin kyllä, että olisi siis limusiinikuljetus, mutta se oli kuulemma just silloin varattuna. Hyvä on. Mä tuun sen verran vastaan, että kävellään tänään. Loppupäivän me yleensä panikoin.